Ja yksi asia, joka myös kuumentaa tunteita, on EU-rahat. Suomi on saamassa EUn elpymispaketista vähemmän rahaa kuin mitä alun perin sanottiin. Tästä seuraavaksi. EU-maat pääsivät viime kesänä sopuun jättimäisestä 750 miljardin euron elpymispaketista. Paketin on tarkoitus tukea euromaiden talouksia akuutin koronakriisin keskellä ja estää Eurooppaa ajautumasta pidempiaikaiseen taantumaan. Jättipaketista hieman yli puolet on suoria avustuksia ja hieman alle puolet lainoja. Suomen neuvottelija pääministeri Sanna Marin esiintyi 5 päivän maratonneuvottelujen jälkeen tyytyväisenä ja hehkutti velkaosuuksien lisäämistä voittona. Avustusten osuus paketista on pienentynyt 2/3 52%. Tätä muutosta voidaan pitää merkittävänä. Samalla Suomen osuus elpymisvälineen avustusmuotoisesta tuesta pienentyy selvästi. Oppositiossa ei oltu yhtä tyytyväisiä neuvottelujen antiin. Kokonaisuutena tämä on kyllä vähän pettymys. Paketin kokonaiskoko on tähtitieteellinen. Mä en ole täysin vakuuttunut siitä, että tämä auttaa Euroopan taloutta toipumaan koronakriisistä. Tuoreeltaan kerrottiin, että Suomi joutuu maksamaan pitkällä aikavälillä 6,6 miljardia euroa ja se saa tukina 3,2 miljardia euroa lyhyellä aikavälillä. Suomi siis lukeutuu paketin nettomaksajiin. Viime viikolla kerrottiin, että Suomen saama rahasumma oli pienentynyt. Suomi on saamassa uuden arvion mukaan noin 0,5 miljardia euroa vähemmän kuin syksyllä oli ennakoitu. Syynä on se, että Suomen talous on selvinnyt koronapandemiasta ennakoitua paremmin. Tällä hetkellä päättäjät pohtivat, mihin Suomen kannattaisi elvytysrahat käyttää. Suunnitelmat on ilmoitettava komissiolle viimeistään huhtikuussa. Komissio edellyttää, että jäsenmaiden suunnitelmat sisältävät vähintään 1/3 ilmastonmuutoksen torjuntaan tai vihreään kasvuun liittyviä hankkeita. Tämänhetkiset luvut elvytystukien määristä ovat vain arvioita. Lopullinen Suomen saama tukimäärä selviää vasta vuoden 2022 kesällä, sillä siihen vaikuttaa talouden kehitys viime ja tänä vuonna. No niin, ja sitten toivotetaan studioon tervetulleeksi perussuomalaisten eduskuntaryhmän puheenjohtaja Ville Tavio. Kiitos. Työnantajien EK:sta Jannika Ylikarjola. Kiitos. Ja valtiovarainministeri Matti Vanhanen. Kiitos. Tosiaan 0,5 miljardia vähemmän saadaan kuin mitä vielä kesällä luvattiin. Kuinka paljon, Matti Vanhanen, tämä summa voi vielä pudota? Saattaa se vielä pudota, ehkä joillakin sadoilla miljoonilla, saattaa se myös kasvaa, että 30% siitä rahasta jaetaan vuosien 20 ja 21 talouskehityksen perusteella. Mutta siis joillakin sadoilla miljoonilla, eli siis voitaisiin saada jopa lähemmäs miljardi vähemmän kuin mitä ehkä siihen teoreettiseen minimiin, niin jos mennään. Mikä on teoreettinen minimi? No, ei sitä pysty täsmälleen sanomaan, mutta että jos sanon, että ehkä joitakin satoja miljoonia saattaa olla pienempi, saattaa olla suurempi. Katsotaan, miten vuoden 2020 ja 2021 talous kehittyy. Tämän hetken näkymä on ollut se, että voi sanoa onneksi meidän talouden lasku oli paljon maltillisempi kuin vielä kesällä pelättiin, ja sen tähden tämä summa myös putoaa. Ja se on siis selvillä sitten kesällä 2022. Miltä kuulostaa? Ville Tavio? No kyllä tämä kuulostaa aina vaan surkeammalta. Suomi taitaa todennäköisesti olla tässä koko EUn suurin häviäjämaa. Ja tosiaan se teoreettinen minimi... On muitakin maita, joiden summat ovat laskeneet merkittävästi. Tämä koko paketista puhutaan kuitenkin, niin Suomi maksaa sen lähes 7 miljardia ja nyt sitten takaisin on tulossa jo paljon vähemmän, mitä oli aikomuksenakin saada. Sen teoreettisen minimin, niin mielestäni toi Eurooppa-ministeri Tuppurainen tässä sanoa sen kyllä olevan jo 1,5 miljardia. Eli tässähän voi käydä, että Suomi saa vielä huomattavasti vähemmän, mutta jos ihan sanatarkkoja ollaan, niin Suomihan ei saa mitään, vaan Suomi maksaa sen noin 4 miljardia ja sitten meille palautuu omaa velkarahaamme siitä jonkun verran. No miten tämmöinen hanke, joka on kovasti kuumottanut tunteita, niin miten tällainen myydään nyt sitten suurelle yleisölle, nyt kun sieltä tuleekin rahaa entistä vähemmän?
No mun mielestä siinä pitää miettiä, että mikä olisi ollut vaihtoehto. Mitä olisi tapahtunut, jos viime kesänä ei olisi sopua saatu aikaan. Ja kyllä silloin olisi ollut isompi riski siihen, että meillä olisi pitkäaikainen investointitaantuma, Euroopan talouden kriisiytymisen riski olisi ollut suurempi, miten rahoitusmarkkinat olisi suhtautunut, mitä tämä olisi tarkoittanut EUn toimintakyvylle, EUn yhtenäisyydelle. Eli kyllä me sopu tarvittiin, mutta nämä on aina kompromisseja. Nämä ei ole koskaan ideaaleja ratkaisuja, niin kuin ei ole tämäkään. Ja siinä on paljon kritisoitavaa, mutta nyt pitäisi musta keskittyä siihen, että miten siitä tehdään mahdollisimman hyvä ratkaisu. Mutta vähän tässä on käymässä, että ei tule takkia, vaan tuleekin ehkä liivit. Joo, no mutta että pitää miettiä myös koko Euroopan elpymistä ja sinänsähän tässä on niin kuin positiivinen syy taustalla, minkä takia sitä rahaa on mahdollisesti tulossa vähemmän. Eli se, että se talouskehitys on ollut positiivisempi kuin mitä ennakoitiin. Sano, mitä mieltä sinä olet siitä, kun keskustapuolueen puheenjohtaja Annika Saarikko sanoi, että epäreilulta tuntuu. Niin mitä itse olet? No tietysti se tuntemus on, ja olen sanonut sen valtiovarainministeriön kokouksessa myös, mutta emmehän me tässä sillä tavalla oli yksi, että tämä komission tuoreimman arvion mukaan siellä on 7 maata, vaurasta maata, jotka saavat vielä vähemmän kuin Suomi suhteessa. Että me ollaan ollut kohta 25 vuotta EUn jäsenenä ja se periaatehan on EUssa rahankäytössä, että vauraimmat maksavat enemmän ja sitten köyhimmät maat saavat enemmän. Että tämä on se periaate, jossa mennään. Mutta minusta tätä, jos tarkastellaan tämmöisenä maaottelukysymyksenä, mikä on meidän nettosaanti ja maksu, niin silloin pitäisi tarkastella sitä heinäkuun neuvottelutulosta kokonaisuutena. Siinähän käsiteltiin tämän lisäksi paljon suurempaa itse EU-rahoituskehystä, jossa myös määriteltiin nämä maksuosuudet. Ja kun EU-maiden keskimääräinen maksut kasvoivat yli 10%, niin Suomen maksut kasvavat hieman yli 4%, kolmanneksi vähiten koko EU:ssa. Ja jos se kertautuu tähän 30 tulevaan vuoteen, niin se on paljon suurempi kysymys kuin mistä tässä nyt on. Siinä on ehkä oman keskustelunsa paikka. No, se on tärkeä osa tätä, koska eihän näitä voida paloitella, vaan kyllä tässä rahoituksessa ikään kuin jäsenmaan ja EU välillä on kyse kokonaisuudesta. Mutta puhutaan nyt kuitenkin tästä elpymispaketista, jota on kuitenkin sillä tavalla historialla, että nyt otetaan sitten yhteistä velkaa. Niin sanokaapa, kuinka merkittävän asian äärellä ollaan? Jos Ville Tavio aloitat. No aivan valtavan merkittävä asian. Sinänsä niin arvostan valtiovarainministeri Vanhasta monella tapaa poliitikkona. Hän on itse asiassa niin hyvä poliitikko, että hän osaa puhua mustavalkoiseksi, niin kuin tässä äskenkin kuultiin. Ja keskustahan oli itse asiassa viime keväällä ennen kuin tätä pakettia hyväksyttiin, niin keskustan linjahan oli, aiempi valtiovarainministeri keskustasta oli sitä mieltä, että ei missään nimessä EUn yhteistä velkaa. Ja tässähän oikeudellisesti ollaan tällä yhteisellä velanotolla, samoin tällä tulonsiirtounionilla, mikä tässä muodostetaan, niin tällä EU rikkoo omia perussopimuksiaan. Eli se on jo lähtökohtaisesti aikamoinen dilemma, että EU-juristit on joutuneet menemään siinä aika pitkälle niiden porsaanreikien etsimisessä, mutta tämä on valtava huono suunta tietenkin itsenäiselle Suomelle, koska perussuomalaiset lähtee siitä, että Suomen itsenäisyys, itsemääräämisoikeus on niin tärkeä arvo, että se täytyisi säilyttää. Nyt voi jo alkaa kysyä, että mitä tässä enää liittovaltion tiellä oikein on nyt. No, haluatko kommentoida tähän? Oliko tämä ikään kuin, annettiinko nyt pikkusormi jollekin, josta ei ole paluuta? No ensinnäkin tämä COVID-19-kriisi, se on varmaan niin kuin EUn historian aikana ylivoimaisesti suurin kriisi, joka on meitä kohdannut. Se on kohdannut jokaista jäsenmaata, maantieteeseen katsomatta. Ja voidaan kysyä, että mihin EUta tarvitaan, ellei tällaiseen tilanteeseen reagoitaisi. Yhdysvalloissa, Kiinassa käytetään valtavia summia elvytykseen, huomattavasti suurempia kuin tämä EU-paketti on. Ja kyllä meidän kaikkien intressi, varsinkin Suomen kaltaisen maa, jolla on suuri vienti, 60% viennistä muualle Eurooppaa, niin meidän ensisijainen intressi on se, että nopeasti tämän kriisin jälkeen saadaan talous pyörymään koko Euroopassa. Ja me emme ole siinä ollenkaan ainoita maksajia, vaan kaikki osallistuvat siihen maksamiseen. Yhteistä velkaa otetaan, jotta saadaan talous pyörimään. Mitä nopeammin siinä onnistutaan, sitä pienemmäksi tämän covidin loppulasku jää meidän talouksille. Olihan tämä poikkeuksellinen ratkaisu, mutta se, että kyllähän tästä niin kuin yhteisestä finanssipolitiikasta, Euroopan talous- ja rahaliiton kehittämisestä on puhuttu vuosikausia, ja eihän se keskustelu tähän jää.
Ja me nähtiin, että Saksassa nyt tuuli ainakin toistaiseksi vähän kääntynyt. Siellähän niin kansa oli vahvasti tämän paketin takana ja myös tuntuu, että siellä on ehkä vähän uusi tämmöinen ekonomistisukupolvi, joka suhtautuu näihin asioihin eri tavalla. Että varmasti Saksan syksyn vaalien jälkeen, Ranskan kevään vaalien jälkeen sitä keskustelua käydään. Ja siihen pitää meillä myös varautua, ettei käy niin, että muut esittää ratkaisuja ja me sanotaan, että mikään ei käy ja meillä ei ole mitään vaihtoehtoa esittää. Mutta sanokaapa nyt, kun tässä on sanottu, että tämä on ainutkertainen juttu. Nyt kuitenkin talousennusteet euroalueella ovat aika huonoja, pelottelua taantumasta, niin voiko tässä käydä niin, että tämä otetaan ikään kuin uudestaan piirustuspöydälle? No kyllähän tässä siis tehdään nimenomaan ihan uudenlaista EU-oikeudellista tulkintaa ja avataan nimenomaan portit aivan uudenlaiseen tulonsiirtounioniin. Jokainen mun mielestä on vielä kun tämä ollaan tuomassa eduskuntaan ja tämä asiahan ei ole siis eduskunnan hyväksymä, niin se, että tästä puhutaan vaan niin kuin rahanjaon kannalta ja ihan niin kuin tämä olisi mennyt läpihuutojuttuna, niin näinhän ei tietenkään ole, vaan ennen kaikkea keskustapuolue joutuu selkeästi perustelemaan vielä äänestäjille, miksi tämä on todella heidän mielestään niin hyvä paketti kuin tämä on. Joudutteko? Joo, varmasti kaikki puolueet joutuvat perustelemaan tämän ratkaisun. Tämä perussopimuksen mukaisuus, se tietysti ratkeaa unionissa ja Suomen osalta se, että onko tämä meidän jäsenyyssopimuksen mukainen, sen perustuslakivaliokunta tulee ottamaan siihen kantaa myös tähän säätämisjärjestykseen, että minusta ei kannata oikeutta jakaa etukäteen. Että siihen meillä on järjestelmä, jolla tämä tulkinta tehdään. Sanokaapa yksi, kun tässä on niin esitetty sitä kommenttia, että ainoa syy, minkä takia tämä paketti perustuu, on se, että pelastetaan Italia. Ja nyt siellä on hallituskriisi ja se on suuriksi osaksi näitä tämän elpymispaketin rahojen tai niiden suunnitelmien syytä, niin pelastetaanko pelkästään Italia tässä? Mun mielestä siitä ei ole kyse. Italiassahan se suurin ongelma on se niin kuin velan suuruus, ei niinkään julkisen talouden tilanne. Ja tietysti se velan suuruus tässä niin kuin vahvistuu kriisin aikana, mutta kyllä se ehkä enemmän sitten niin kuin EKP:hen ja rahapolitiikkaan vaikuttaa, että edelleen pitää niin kuin pitää semmoista löysää rahapolitiikkaa EKP:n suunnasta. Et mä en näe siinä niin kuin ihan niin kuin akuuttia tarvetta uusille toimille. Italia saa tässä 200 miljardia tästä paketista, siinä missä Suomi on maksavana osapuolena. Ja kyllähän tämä paketti oli täysin Saksan ja Ranskan ajama ja ehdottama, jota ei olisi muuten tullut ikinä, jos britit olisi vielä ollut unionissa. Eli he käytti kriisin ja tilaisuuden hyödykseen ja Italia taas on hoitanut taloutensa huonosti. Italian muuten harmaan talouden määrä on koko EUn suurin ja se on noin 200 miljardia myös. Jännä yhteensattuma, mutta saman verran nyt sitten EU-maat lähtee lahjoittamaan sinne Italialle. Sanoin Italiasta sen verran, että siis näitä samoja tukirahoja ovat siis sanomassa joitakin kymmeniä miljardeja. Sain tänään itse asiassa valtiovarainministeriöstä, kiitos vaan uuden tietoa, että myös Italian osuus näistä suoran avustuksissa on laskenut. Se on yksi niitä maita. Espanjan on noussut ja esimerkiksi Saksan on noussut. Kyllä, se Italian osuus nyt tämän viimeisen arvion mukaan laski 2 miljardilla. Se ei ole siitä kokonaissummasta merkittävä, mutta ei tällaista tehdä minkään yksittäisen maan takia. Sellainen ei koskaan menisi läpi. Minusta kannattaa uskoa se, että covidin takia Eurooppa on suurimmassa kriisissään talouden osalla koko EUn historian aikana ja meidän pitää tehdä jotain. Peruskysymys on se, että onko järkevää tehdä niin, että jokainen maa häärii omillaan vai harjoitetaanko koordinaatiota elvytyksessä. Ja ainakin itse olen vahvasti sitä mieltä, että meillä kannattaa tehdä yhteensovitettua elvytystä. Se on tulonsiirtounionia. Se on tulonsiirtounionia liittovaltiota, jos tehdään yhdessä. Se on talouden kannalta paljon tehokkaampaa. Mä ymmärrän tätä keskustan näkökulmaa, että täytyy tehdä yhdessä koko EU, ihan niin kuin joku Kiina tai Amerikan Yhdysvallat. En mä haluaisi Suomea samanlaiseksi kuin joku Kiinan yksi osavaltio tai joku ehkä Yhdysvaltojen pohjoinen osavaltio. Mutta siitä huolimatta on järkevämpää, että elvytyksessä on yhteinen sävel ja idea, jolla se tehdään, kuin että jokainen tekisi omilla miksi maat ei voi elvyttää sitten itse? Jokainen elvyttää itse. Me käytämme paljon enemmän omaa rahaa. Nimenomaan. Eli niitä tarvitaan. Nyt pannaan tästä poikki ja mennään siihen, että kuinka näitä rahoja käytetään. Yksi asia, mikä huolettaa, minkä takia olet tässä EK ja sen sisäjärjestöt ovat huolissaan siitä, että onko touhu riittävän läpinäkyvää, niin mihin tämä huoli perustuu? No se huoli perustuu siihen, että aika nopeasti laitetaan iso
summa rahaa eteenpäin ja sen lisäksi myös sitten nämä kansalliset elvytyspaketit ja myös sitten tämä on niin hyvin poikkeuksellinen instrumentti, niin jo sen niin hyväksyttävyyden näkökulmasta niin koetaan, että pitäisi olla semmoinen läpinäkyvä seurantajärjestelmä, jossa jäsenmaat joutuisivat raportoimaan siitä, että mihin sitä rahaa on käytetty ja niin, että kaikki pystyisivät sitä näkemään, että mihin tämä raha on mennyt. Me koetaan, että tämä on todella tärkeä asia. Onko mahdollista, että komissio pystyy valvomaan? Sinne tulee valtava määrä näitä ehdotuksia, niin pystyykö ne perkaamaan ne? Se on erittäin iso tehtävä, mutta että tällä järjestelmällä pitää olla säännöt, se pitää olla läpinäkyvä, yhdytäisi täysin EK:n käsityksen siitä ja jäsenmaiden pitää esittää tavoitteet ja toimenpiteet, joita tehdään, ja rahan saavat sitten, kun pystytään todistamaan, että ne tavoitteet myös toteutuvat. Tämä on erittäin tärkeä osa tätä, myös hyväksyttävyyden kannalta. Mennään nyt tähän rahan käyttöön ja kuuletaan itse asiassa tähän alkuun mielipideasiaan studion ulkopuolelta. Näitä rahoja ohjataan hyvin monenlaisiin pieniin sirpaloituneisiin hankkeisiin, eli niitä hankkeita kerrankin on liikaa ja ne on liian levällään. No toivottavasti ei ihan Kankkulan kaivoa, mutta on siinä sellainen riski, että sitä menee sellaisiin kohteisiin, joissa niistä ei ihan hirveästi hyötyä ole. No ennen kaikkea pitäisi rahaa laittaa nyt tähän vihreään siirtymän edistämiseen, eli ilmastonmuutosta hidastaviin hankkeisiin. Se olisi ihan prioriteetti numero 1. Mutta sen lisäksi yrityssektorin uudistaminen, eli digitalisaation edistäminen ja samalla tämmöiset tutkimus- ja kehitystoiminnan hankkeet olisi erinomaisen tärkeitä. Meillä on tämmöisiä kansallisia hallitusohjelmaan kuuluvia kohteita, muun muassa sosiaali- ja terveyspalveluiden saatavuuden edistäminen ja työmarkkinoiden uudistaminen, niin on ihan ok, että niitä edistetään näin kansallisin ohjelmin ja tämän hallitusohjelmaan kuuluvin hankkeen, mutta sen sijaan näitä ei pitäisi meidän käsityksen mukaan sotkea näihin EU-elvytysrahaston ohjelmarahoihin. No, lyhyellä aikavälillä todennäköisesti aika vähän, mutta pitkällä aikavälillä, keskipitkällä aikavälillä tässä on kyllä potentiaalia saada myös jonkin verran taloudellista hyötyä, eli parantaa meidän potentiaalista kasvua. No niin, ja takaisin tänne studion lämpimään. Matti Vanhanen, kuinka pitkällä nämä suunnitelmat ovat? Suunnitelma on teossa, mutta ei alkuunkaan valmis vielä. Että koko syksy kerättiin ideoita ja aiheita siihen. Ja hallitus on päättänyt se, että äänestetty vihreään siirtymään, jolla on vetovoimaa valtavan paljon markkinoilla ympäri Eurooppaa ja maailmaa. Siihen tullaan käyttämään 50% tästä ja sitten digitalisaation edistämiseen 20%. Eli leijonan osa näihin 2 asiaan, jossa meidän teollisuudella on paljon annettavaa maailman markkinoille. Ja jos niihin ympäri maailmaa tullaan, nyt on elvytyksen merkeissä, ehkä investoimaan satoja miljardeja, niin siinä on valtava vientipotentiaali meillä. Onko mahdollista siis, että tätä valuu Suomeen? Miten, Ville Tavio, sinä näet näitä hankkeita, joita kilpailutetaan, niin siellä on sitten suomalaisetkin mukana jaossa? Kyllä tässä on nyt käynyt aika selväksi ja on useammassa asiantuntijalausunnossakin ja ainakin 3 taloustieteen tohtoria, jonka on puhunut, niin on vahvistanut sitä käsitystä, että tässä ei ole kyse elvytyksestä, talouden elvytyksestä, vaikka tätä kutsutaan siis koronarahastona ja tätä viedään niin kuin tällä elvytysrahastonimikkeellä, niin tämä ei elvytä, koska tätä käytetään pikemminkin tämmöiseen ilmastorahastoon, joka on enempi kokeile. Tässä se elvyttävä vaikutus on kielteinen, niin kuin tässä oli talousvaliokunnalle just tämä taloustieteen tohtori Juha Tervala, joka Helsingin Sanomissakin tästä oli siteerattu, niin se johtuu siitä oikeastaan, että kun Suomi tekee näitä liioiteltuja ilmastotoimia, eli kun Euroopan unioni on määrännyt tähän, että 37% pitäisi käyttää ja Suomi käyttää puolet, niin kuin valtiovarainministeri Vanhanen äsken totesi, niin tämä, mukaan lukien tämä, niin se aiheuttaa just sitä, että oikeastaan noiden
Etelän ja Itä-Euroopan kilpailijamaiden elpyminen on kovempaa, ja se aiheuttaa nimenomaan Suomen viennille ja teollisuudelle sitä, että niiden elpyminen on heikompaa. Eli silloin se kilpailukykyetu tai hyöty tästä on itse asiassa negatiivinen. No, nyt päästetään Yli Karjula vastaamaan. Kyllä, tästä on eri mieltä. Kyllähän kestävän kehityksen tukeminen ja digitalisaation vauhdittaminen voisiko olla parempia prioriteetteja. Ne on kyllä valittu ehdottomasti oikein tässä elpymispaketissa. Ja me uskotaan, että tällä voidaan sit tulevaa kasvua myös edistää. Se, mikä tuossa insertissä oli, että on liian niin kuin hajallaan ne Suomen suunnitelmat, niin tällä hetkellä se pitää vielä paikkansa. Että siitä iso kiitos, että sidosryhmät on otettu vahvasti niin kuin mukaan tähän valmisteluun. Sitä ei ole monissa muissa maissa tapahtunut näin vahvasti. Mutta nyt toistaiseksi se on vielä vähän tämmöinen joulukuusen koristelu, lopputulos ja nyt on sitten sen priorisoinnin aika. Mutta mä sanon vielä sen, että elinkeinoelämä näkee kyllä tämän isona mahdollisuutena. Me esimerkiksi ulkoministeriön kanssa tehdään tiivistä yhteistyötä niin, että EU-maissa Suomen EU-edustustot seuraavat, miten niissä maissa kansallisia suunnitelmia valmistellaan ja katsotaan, että mitä mahdollisuuksia ne tarjoaa sitten meidän yrityksille, että niillä on todella ratkaisuja tarjottavana. Meille Suomelle esimerkiksi energiateknologian vienti tai mobiiliverkkojen vienti. Se on meidän niin kuin vientimme ydintä metsäteollisuustuotteiden viennin osalla. Ja mitä useamman 100 miljardin investoinnit eri puolilla maailmaa juuri tähän vihreään siirtymään ja digitalisaatioon saadaan, sitä enemmän se teettää työtä suomalaisissa tehtaissa ja insinööritoimistoissa. Mutta miten vastaat siihen, että ovatko nyt nämä hankkeet liian hajallaan, että ammutaan vähän niin kuin haulikolla, vaikka pitäisi ampua tarkoitus? Mä luulen, että tuo haastattelun käsitys on syntynyt siitä, että kun meillä on ollut laajat kuulemiskierrokset, niin totta kai sieltä eri tahoja. Siinä on vielä tehtävää. Joo, sieltä on valtavan paljon tullut erilaisia ideoita, mutta että kyllähän siitä hallituksen budjettiriihen päätöksestä näistä 6 painopisteestä on luettavissa selvästi se, että halutaan keskittää, fokusoida tiettyihin vaikuttaviin teemakokonaisuuksiin. Tämä on velkarahan jakamista, kuitenkin. Tästä tavalla nähdään se, että miten vallassa olevat puolueet on innokkaita jakamaan velkarahaa ja tekemään siitä, että tästähän tulee toiveiden tynnyri just sillä, koska jokaisen... Siltarumpupolitiikkaa. Näinhän se on ollut nähtävissä jo niin kuin heidän hallituksen edustajien puheista, mutta se, mistä tässä pitäisi olla elinkeinoelämänkin huolissa, on se, että jokuhan tämän lystin aina maksaa. Kun te ajattelette, että se on hyvä, että Suomi saa vaikka 2 miljardia niistä 6 miljardista, tai noin 7 miljardista, mitä Suomi sinne rahastoon laittaa, niin siitähän tulee kuitenkin lasku, ja se lankee muun muassa elinkeinoelämälle. Eli veronmaksajat ja elinkeinoelämä kyllä maksaa sen kasvavana verotuksena, ja valtiovarainministerikin hyvin tietää, mikä talouden sopeutumistarve tässä on. Eli tämä on se, että velkarahalla me kyllä se maksetaan ennemmin tai myöhemmin ja just näiden nousevien verojen kautta. Otetaan tähän niin jos palataan vielä siihen sisältöön, se jäi kesken, niin ne on erittäin hyviä ne periaatteet, mitä esimerkiksi siinä selonteossa on. Eli että markkinaehtoisuus, uudistuminen, avoimuus, kilpailu, kustannustehokkuus, mutta nyt ne pitäisi vielä niin kuin katsoa se suunnitelma näiden kriteerien pohjalta, että siitä saadaan niin kuin jämäkämpiä ja kovaa priorisointia vielä tarvitaan. Mä nähdään vielä lyhyt kommentti tähän. Epidemian jälkeen meillä on valtavan paljon yrityksiä, joilla kassat on tyhjät. Ja se talouden uudelleen liikkeelle lähty, kasvuun lähty, se tulee olemaan siitä syytä hidasta. Sen takia tarvitaan elvytystä. Ja meillä on ikihistorian tehty elvytystä useasti velkarahalla juuri laman tai taantuman jälkeen, jotta saadaan pyörät pyörimään uudelleen. No siihen tarvitaan julkista yhteistä rahaa. Ja se yleensä velan ottaa. Kansallisvaltiot ottaa sen velan ja sillä saadaan pyörät pyörimään uudelleen. Se on elvytyksen kansallisvaltio ottaa nyt muiden velkaa, eikä omaan on meidän aika lopettaa. Jäädään katsomaan, mitä suunnitelmia tulee. Ja valmista pitää olla komissiossa siis huhtikuun loppuun mennessä. Kiitoksia teille haastattelusta. Kiitos.